Myynnissä yksi tärkein, oh, ehkä salainen asia on vähän väärin, niin kuin liian järjestetty sanottu, mutta todella tärkeä ominaisuus myyjällä on hyvä yleissivistys. Koska mitä paremmin sä pystyt tarttumaan sun asiakkaan tai toimialan tai sun asiakkaan henkilökohtaisiin elämän juttuihin, sä tiedät niistä jotain, sulla on hirveän paljon helpompi rakentaa luottamusta, koska sä luot itsestäsi kuvaa tyyppinä, joka on kiinnostunut ja jota kiinnostaa. Joka kuuntelee, joka tietää asioista. Tosi kiva jutella ihmisten kanssa, kun tietää, mistä juttelee. Tämä on äärimmäisen tärkeä oppi, taito, jos se ei ole koskaan valmis. Muistakaa, joka ikinen asia näissä supervoimissa on sellainen, että sä et ikinä valmistu näissä. Ja se on mun mielestä semmoinen niin myöskin niin kuin tämän tunnetaitojen suhteen. Niin tämä on todella tärkeä pitää mielessä, että, että tämä on elämän mittainen matka. Tämä on polku, jonka sä aloitat, jota sä lähdet kulkemaan. Sitten sä se opit sen polun varrella kaikkea uusia juttuja, Mut ikinä se tulee olemaan valmis. Mutta tunnetaidot, tunteiden ymmärtäminen, itsensä hallitseminen, itsensä johtaminen tunteiden ohi. Nämä on mun tunteita, nämä tulee tuolta jostain, nämä tulee tähän näin, mutta mä en ole mun tunteet. Mun ei tarvitse käyttäytyä niiden mukaan, mä voin havainnoida niitä. Ja tietysti mitä tapahtuu, kun tämmöisiä oivalluksia syntyy ihmisessä? Vähenee konfliktit. Sun on helpompi rakentaa luottamusta asiakkaiden kanssa. Ah, sun itse asiassa varmaan niin kuin kanssakäyminen <tosimus> elämä helpottuu. Tai kuulostaa ihan ihmelääkkeeltä. Mitä asioita mä arvostan? Mitä asioita mä arvostan mun työkaverissa? Mitä asioita mä arvostan mun yhteistyökumppanissa? Mitä asioita mä arvostan mun puolisossa? Sekin rupeaa yhtäkkiä selkeytymään. Kun sä puhutkin arvojen arvostuksista, yhtäkkiä sä huomaat, että ei Samperi, että näähän on nyt semmoisia asioita, mitä mä toistan mun arjessa, mitä mä arvostan mun arjessa ja siinä elämässä, mitä mä elän. Jolloin sä saat kehitettyä ja poimittua sieltä semmoiset arvot ja arvostukset, jotka on olennainen osa sun toimintaa. Ne on konkreettisempia kuin jotkut tavallaan niin kuin yläpilviin maalatut arvolausahdukset.